Ei se on hyvä Ota tuosta useampi. Mummo on sua varten niitä leiponut. Mikäs sulla nyt? Ei ne oo yhtään hyviä. Ei oo yhtään hyviä. Ei oo yhtään hyviä. Mikä sulla reppis on? Mitataan vähän kuumetta, että onko sulla kuumetta? Laitetaanko kainalaa? Ei sulla ole kuumettakaan. Mikä sulla oikein sitten on? Sillä on paha mieli, se sanoi meille. Sanooko se teille, että sillä on paha? Joo. Mitä sä niinku... Sattuuko sun johonkin? Sillä on paha mieli. Ei. Joo. Oletko sä tehnyt jotain pahaa? En mä tiedä. Hei, sit puhkes palloa. Onko sun pallo mennyt puhki? No on se melkein. Mut siihenhän saa ilmaa pumppaamaan. Ai saa. Joo. Osaatko sä laittaa ilmaa tämmöiseen jalkaan? No kyllä, me sitten tuolla vanha ukon verstalla, täällä mummolassa ei oo pumppua. En mä voi mennä pelaamaan. Ei voi. Hei. Mitä harmittaa, kun Pallo on puhkenut. reppukin on niin painava. Reppukin on paino. Saako ukko vähän katsoa? Ei saa. Miksei? Ei kun saa. Mikä? Ei saata. Onks täällä isiltä lainattuja lehtiä? Ei enää oo yhtään isiltä lainattua lehtiä. Mut tiedäks mitä, Joonas? Mitä? No jos repussa kantaa tämmöstä taakkaa, niin kyllä se voi painaa. Fiiliskivi. Oho. Onks sus tullut muurarioppilas? Ei. Eiku on. Ei oo. Koetas nyt, onko se reppu yhtä painava. Oho. Onpa kevyt. Onpa kevyt reppu. Oho. Mitenköhän siellä tommonen tiiliskivi tuli? Onpa se kiva toi vanha ukko, kun se otti sen tiiliskiven pois. No mikä sulla on vielä, kun kulmakarvat menee alaspäin? Tuntuu, että on semmonen iso musta möykky tässä, tämmönen raskas möykky. Tiedätkö mitä, Joonas? Muistaks sä sen kirjan, mitä vanha ukko yleensä aina lukee? Ai se kirja. Niin. Niin se on semmonen iso musta paksu kirja ja kun vanha ukko lukee sitä, niin se näyttää aina tältä. Just se sama kirja. Mut siinä kirjassa kyllä kerrotaan semmosesta kuin Jeesuksesta. Olikohan se kirja, se Raamattu? No nyt vähän näyttää, että kun toi tiiliskiven poisottaminenkaan ei auttaa, niin sit se musta möykky on tossa, niin Ota se pois. pitäisikö meidän, ei meidän tätä postia kannata lukea, mutta pitäisikö sun kertoa, mikä se on se, mikä painaa? Ei pitäis! Eikö hiljaakaan? Ei pitäis! Tai pitäis! Mut jos ei kerrota kaikille, En mä kerto. Kerro. kerroks sä mulle? En! Ei kun kerron! No vähän ees. Oot sillain niinku... Sellainen... Sellainen kuiskata ihan hiljaa, ettei kukaan kuule. Just sillain.
Ei jääks mitään? Ei siinä ollut kaikki. Ei ollut vielä kaikki. Ei ollut vielä vähän. Jokos nyt oli kaikki? Ei ihan. Kerro loppuun, niin katsotaan mitä. Tuleeko nyt kaikki? Joo. Kuule, tähän meillä on hyvä kontti. Onko? On. Makeata. No, ehkä se muuttuu makeaksi. Mutta meidän täytyy kertoa se sille Jeesukselle. Ai jaa. Ja tehdäänkö sillain, että kun vanha ukko on vanhan kansan miehiä, niin jos mennään ihan polvilleen tähän ja rukoillaan Jeesus. Se on varmaan aika nöyrä temppu mennä. On se tällä selällä. Niin. Sulla se on helppo. No niin sitä luin. No aho. Naksuu ne polvet tällä nuorella. Sä oot pelannut jalkapalloa. Joo, tosi paljon. Rukoilla pyydetään Jeesusta auttaa. Kiitos rakas Jeesus siitä, että sä kuulet meidän rikoksen. Sä autat meitä ja sä pystyt tekemään meidän synnit puhtaaksi. Ja sä pystyt ottamaan meiltä ahdistuksen pois. Kiitos Jeesus. Kiitos siitä, että me saadaan yhdessä olla sun edessäsi ja saadaan yhdessä nauttia siitä, mitä sitten tapahtuu, kun ahdistus on lähtenyt repikseltä. Kiitos siitä, että me saadaan kaikissa asioissa mennä Jeesuksen eteen. Kiitos siitä, että sinä olet aina ollut ja tulet aina. Aamen. Auttumaan. Moi. Aamen. Noustaako ylös, mutta on pikkusen siellä se. Joo, noustaan vaan. Onpas... Oho! Oho! Onpas kevyt olla noustaan ylös. Hävisikö ne kaikki? Koska se meni roskiva? Tiiliskivi on täällä. Mites, oiskos mehu mitään? No joo. Omissa vaan. Ja keksejä. Maistuuks ne mummon keksejä? Tosi hyvältä. No. Aistuuko minun? Tosi hyvää. Oho, näytti maistua. Joo. Tiedätkö sä, Joonas, mitä tapahtuu? Ei kun... Voi mä ehkä tietää. No mitä? No kun... Mä menin tähän niin mun polvet naksahti. Joo. Niin sitten tuntuu ihan siltä, että niin kun se kaveri, se Jarkko ei kun Joni ei kun Jesse ei kun se Jeesus. Jeesus. Ja onko ihan, että se Jeesus olisi tullut tää mun viereen ja niinku näin ja sit se olisi ottanut sen ahdistuksen pois. Mut sillain käy Jeesusta kun pyytää ja rukoilee ja kertoo Jeesukselle, vaikka säkin kerroit vanhan ukon kautta, niin kertoo Jeesukselle mitä tapahtuu, niin Jeesus ottaa meidän, ehkä me ei käytetä sanaa synti tässä kohtaa, vaikka niitä oli, niin kuitenkin jos on tehnyt jotain pahaa, niin voi mennä Jeesuksen tyköön ja pyytää anteeksi, mutta saa siltä kaveriltakin anteeksi. Joo. Aika jännä, kun se toimii tollain. Se toimii. Aika kiva, kun se toimii tollain. Mä
lisää keksejä ja mehua tuolta ja No joo. katsellaan sitten taas eteenpäin. Mä vien noin roskat mukana. Mut on tiiliskiven mä jätän kyllä tänne. Mun pallo on tossa. Ei se nyt tunnu yhtään niin... Oho, sinne jäi. Juu, kiitos. Hyvä kun sanoit, otetaan mukaan. Se tiiliskivi saa jäädä. Ei tää pallokaan ehkä nyt oo ihan niin löysää enää. Hei, tiedättekö te mitä? Nyt mun tekee taas mieli lähteä pelaamaan jalkapalloa. Olis tosi kiva mennä pelaamaan vitsuun. Niin, jos mä nyt soitan sille Laukkulasselle, että olisiko se jo saanut ne läksyt tehtyä. Eikö se ollut niin, että tästä puhelimesta loppu virta? Oh. Mites tähän nyt on tullut lisää virtaa tähän puhelimeenkin? Aika jännä. No nyt mä soitan Laukkulasselle ihan heti. Moikka! Lähden pelaa jalkapalloa! Niin Eppu Joonas täällä joo. Ai lähdet vai? Ai lähdet! Ihan oikeesti lähdet! Mut eikö sulla ollut kauhea määrä niitä läksyjä kun sun... Mitä oot tehnyt jo? Oho! Aika nopee Laukkulasse. Joo, mennään kentälle ihan heti. Mä löydän varmaan jostain mehua vielä. Joo, nähdään. Tosi kiva, kun Laukkulasse lähtee pelaamaan mun kanssa. Nyt mä menen pelaamaan. On semmonen kevyt kiva olo. Ei se haittaa, kun pallokin on vähän veteä. Nyt nähdään seuraavan kerran. Moi moi!